Day 5 mä postaan TikTokki, kunnes Biggie kommentoi tää rapasta. Tänään mä teen nuudeleit, koska alhamdulillah maha täynnä safkattiin. Ramadan Mubarak kaikille. Muistakaa auttaa toisianne ja toivottavasti Ramadan on alkanut hyvin ja toivottavasti se loppuu hyvin. Vaikka ei ole muslimi, vaikka ei kristitty, please auttakaa toisianne, okay? Yes. Tänään me juodaan vaan Miranda. Omena, there you go. Suomen paras juoma of all time. Biggie, come on fam! 5 päivää. Please. Please Biggie, come on. 5 päivää on mennyt, sä et ois kattonut videoita. Come on, tääkää Biggie, koska mulla on täällä äijällä... Mun pitää puhua tän äijän kanssa, come on. Biggie. Mä opetan sua. Silloin kun me nähdään, mä opetan sua. Ymmärrät? Ei mitään. Nähtiin. Day 6 huomen, tulkaa kattoo. Nähdään.